Kumpi teistä oli parempi junnuna? Kuka on Suomen kaikkien aikojen paras keihääheittäjä? Mitkä se on Emil Parvarin kauden 2026 tavoitteet? Kenellä on kaikkien aikojen paras tekniikka? Tuossa alkuviikosta tulin tänne Lahteen pienimuotoiselle treenileirille. Täällä on mukana 2 keihäänheittäjää. Emil and Oni. Hitaasti niin. Näin hyvin meni. Sillä on vajottu alas. Ehkä jossain 52 metrin kunnossa tällä hetkellä. Siinä oli nuori lupaus. Nykyään kiinalainen sensei. Miten te olette sinne päätynyt? Ei puhuta nyt siitä oikeesti. Joo. No niin. Oltu täällä koko päivä avaa. Mikä tekee susta hyvän keihääheittäjän? On kova syömä. On tosi kova syömä. Emil, mikäs susta tekee kovan keihääheittäjän? Onks mä kova? Varmaan joku Ylen uutisointi. Jos ihan ominaisuuksista puhutaan, niin nopeus, hyvä rytmi heitossa. Sitten ihan liikkuva rintaranka kautta olkapää. Joo. Ja Onnilla edelleen se syöminen. Se on kyllä vähän erityyliset vastaukset, mutta ei se mitään. Niin, siis kerrotte totuuden. Tottahan tässä pitää puhua. Se kesä sieltä tulee. Tulee. Tähän iltakävelyn oheen Emil, sinulle kysymys. No. Kuka on Suomen kaikkien aikojen paras keihääheittäjä? Nyt pistit kyllä ihan pahan kysymyksen. Moni sanoisi varmaan heti, että Seppo Räty, mutta kyllä mun mielestä ehkä Terolla on kuitenkin. Sillä on niin pitkä ura, että 15, monta vuotta se heitti putkeen. Olisiko ollut yli 10 vuotta 85 Niin. joka vuosi. Ja sit muutenkin ihan primissaan heitteli niitä 90 vähän väliä. Ja kyllä mä ehkä Teron sanoisin. Ja sitten Akilla oli myös kova prime, koska se heitti niitä 92 ja 93. Mutta Tero. Nyt kyllä mä Teron sanoin. No niin. Sitten vielä lisäkysymyksenä, niin kenellä on niinku, ei suomalaisista, vaan kaikista heittäjistä, kaikista paras tekniikka keihääheittoa sun mielestä? Kyllä mä sanoin Jaanseles. Mikäs siitä tekee paremman kuin muilla? Hei, ton ajoitus on niinku parhaimmillaan niin kohdalla kuin voi olla. Ja sitten se miten helposti se vauhti imee siihen loppuun. Ja ihan viimeisillä askelilla saa kiihytettyä sen niin kuin kovaksi sen vauhin. Törmäys siitä tukee. Sitten se vaan näyttää helpolta, kun se kroppa vaan Joo. ampuu sen keihään. Niin ei näytä niinku yhtään vaikealta. Joo, no varmasti on Janilla ollut hyvä tekniikka. Se näkyy myös metreissä. Kyllä. Jatketaan myöhemmin. Huomenta. No huomenta. Perjantai-aamuun on herätty ja lähdettiin Emilin kanssa nyt pienelle aamukävelylle. Ja tänään on ohjelmassa mulla ja Onnilla heittopäivä. Ja Emilillä oli tänään Lajivoimaa. Ja pari neppailuheittoa. keli on aika täydellinen ainakin toistaiseksi ja pitäisi ainakin lämmetä vielä. Ai että. No nyt kun ollaan tässä kävelemässä ja viimeksi eilen iltakävelyllä, niin kyselin sinulta kysymyksiä, niin kysytään nytkin joku, mä koitan keksiä. Kysy ihmeessä. Miten valinta osui keihäänheittoon lajissa niin silloin joskus nuorena? No tosta. Varmaan katsois jotain pitkämäkeä ruuskasta. Menestyi hyvin silloin 2013-2014. Ja sit mä muistan, että yksi perhetuttu, sen kanssa kisailtiin vähän keihäänheitossa, kun se tuli käymään meillä. Sit mä aloin vaan heittelee, treenaamaan.
sikana. Mä tykkään siitä niin paljon, että ei sitä voinut lopettaa enää. Joo. Ei, on se ihan paras fiilis. Keihäs lähtee ihan pisteenä. Saa kaiken energian siirtyä ropaasta keihääseen. En oo vielä sitä itse kokenut, mutta ehkä jonain päivänä. Joku päivä tulee. Sitä tarjota oikein. Niin. Palaa. Onko tuolla muuten editoida aina silleen, että se voi niin sanoa vähän. Niin voi. Mitä sattuu. Hyvä tietää katsojienkin, että kaikki on editoitu jo. Ja ette ole nähnyt nyt parhaat palat. Näkeeköhän toi kamera? Näkee sen 0 metriä. Ei se kyllä näe. Olis vielä tolleen näkee. Onhan nyt taaksepäin. Karkuun. Seuraavaa kysymystä. Ei se mitään. Seuraavaa kysymystä. Mitkä on Emil Porvarin kauden 2026 tavoitteet? Kyllä mä sanoisin, että tulisi jotain hauskaa mieleen taas uudestaan. Ihan ykköstavoite on pysyä terveenä, totta kai. Olisi tosi mukava heittää koko kesä terveenä, nyt kun reenikauden pystynyt terveenä olemaan. Totta kai mä yritän sitten ihan tuonne aikuisten EM-kisoihin päästä ja siellä kenties finaaliin. Onko tulostavoitteita? No olisihan se ihan mukava 85 metriä yli heittää. Ja muutenkin vähän perustasoa saisi ylöspäin. Että vähän huonommatkin heitot vois mennä sinne 80 päälle. Kuulostaa ihan hyvältä suunnitelmalta. Tai hyvältä tavoitteelta. Niin, kyllä. Hertti leijaa. Mitä? Ei nyt pöydille tarvitse heitellä sitä. Välillä kun tuo kamera on tossa, niin rupeaa käyttäytyy silleen vähän eri tavalla. Joo. Huomaa joo. Pitää vaan. Minkä takia sinusta on tullut 80 metrin heittäjä? Mikä on sinut siihen vienyt? Hyvä valmennus. Kova reenaaminen. Terveenä pysyminen osittain. Sitten varmaan osaa jollain tavalla heittää keihästä. Mites toi keihäänheittotaito on tullut? Oot vissiin nuorena jo aika paljon heitellyt. Joo. On tullut viskottua aika monta vuotta tässä keihästä. Pieninä heitin aika paljon, että saattoi olla joku 2-3 heittoreeniä päivää silloin. Kukas siellä? Silloin joskus 10-14-vuotiaana sanotaanko. Mitä ihmettää? Kukas siellä? Sä oot jo kokenut aikuisten arvokisat. Oot ollut Tokion MM-kilpailuissa Tää poikkeus. menestyksekkäästi. Ja Tehtiin siellä historiaa poikien kanssa. minkälaista on Suomessa olla nyt niinku arvokisataso urheilija? No, Onko se muuttanut jotain? ei oo kyllä muuttanut yhtään mitään, pakko sanoa. Suseja ei ole Suomessa syödä. Niin, no ei oo ihan yhtä freshia sushia kuin Japanin päädyssä oli. Se oli aika mullistava kokemus kyllä. Voitko olla hakkaamatta sitä laulasta? Niin, en tykännyt sushista täällä Suomen päädyssä, mutta sitten Japanissa kun maistoin, niin se oli ihan hyvä. Joo. Mut joo, semmosia makuelämyksiä sieltä Japanista jäi käteen oikeastaan. Siinä oli vastaus, minkälaista on olla Suomessa arvokisaurheilija. Joo. When you ride kankers. Ei. Haasselä. Jahas. Getting ready for the Traveling today. probably 90 meters or so. It's very important to get your chest spine to lubricated so the javelin flies more freely, you know. You can do it. Yes, you know, like cat. Yeah. Mitkä on tavoitteet ensi kesällä? No niin, All my hopes for the season. Yeah. Yeah, focus. First is my personal best, so maybe 75 in the early season, and after that just get better, you know, meter by meter to hopefully 98 meters and 49 cents. That's the bare minimum for the season, you know. Good hopes. No on niin. Kuka on Suomen kaikkien aikojen paras keihäänheittäjä?
Ei pelkästään metreissä, vaan sun mielestä. Ari Mannior. Mitä sä naurat? Tuukka Taitanen. Joo. Mikäs heistä tekee parempia? Ari Manniolla oli semmonen viihdyttävä tyyli heittää. Tuli semmonen hieno kierto. Tuukka Taitosella on eniten voimaa kaikista. Enemmän kuin Sepolla. Jopa enemmän kuin Sepolla. Sepostahan ei ole mitään todisteita sen voimatuloksesta. Tuukalla on videoita todistajia. Totta. Mennään sitten seuraavaan kysymykseen. Kenellä on kehäheitossa kaikkien aikojen paras tekniikka? Ei tarvitse olla suomalainen. Dimitri Tarabin. Aika nauras siellä sitten. Mun mielestä se on paras tekniikka. Se on vaan mun mielipide. Mikä erottaa hänet muista? Emil vastasi Jan Zelesny. En oo kuullutkaan ammasta nimeä kyllä. Mitkä on perustelut tähän valintaan? Kun muistais mitä se heitti. Vauhtijuoksu oli aika semmonen omintakeinen. Mutta sitten kun tuelle tultiin, niin sitten tapahtui. Ja mitä sen jälkeen tapahtui, niin sitten ainakin tapahtui. Oli muuten tuuletukset ja huudot kunnossa. Eli tunteella. Kyllä. Miltä tuntuu olla arvokisamitalisti? Ihan hyvältä, kiitos. Tarabinihän ei oo mitallista. Kummalla nyt sitten on parempi tekniikka. Niin. Saa vastata itsensä. Ei, kyllä mä pitäydyn tuossa Tarabinissa. Okei. Kiitos Onna. Kiitos. Miltä tuntuu olla arvokisamitalisti? Mitä oli Emilillä mukaan? Aika paskatkin fiilikset. Koska olisi halunnut voittaa kultaa. Meillä oli kaikki mahdollisuudetkin, mutta ei huvittanut vaan vissi. Mä en tiedä, tai muistelen, että Emilillä on arvokisamitali. Niin, no sä et muista ihan hirveästi monia muitakaan asioita. Se on kyllä oikeastaan totta. Mikä värinen sulla oli? Paskaväri. Mikä värinen sulla oli? Päin. Kumpi teistä oli parempi junnuna? Ja kyllä Emil oli ehkä lapsena vähän parempi. En mä tiedä. Sitten mulla oli semmonen 2 kuukauden suonenpeto, että mä olin parempi. Kyllä muistin silloin 11-vuotiaana, kun me kisattiin eka kisa. Heitin sukat jalassa. Mä poistan tästä tilaisuudesta. Niin, kumpi voitti? Suomalaisella on kauheampia muistoja. En mä laske noita voittoja. Se oli vielä kotikentällä kilpailut. Emil tuli sinne semmonen varmaan joku 190 senttiä pitkä oli jo silloin. Sitten tuli sinne sukat jalassa. Vähän sillä katteli, että mitä tästä tekehän siitä. Vähän jäätävällä. Vähän niinku Ari Mannia sieltä. Mä oon eka heitto joku 47 metriä lämpössä. Sitten vielä Emilin isä tuli sen kisan jälkeen mulle. Oo. Ei tainnut Onnilla ihan keihäs lähteä tänään. Milloin sä Onni ensimmäisen kerran voitit, Emeli? Milloinhan se oli? Olisiko ollut keihäskarnevaalit 2-1. Se karsintakisa EM-kisoja. Siellä mä ainakin voitin. 2-1 mä voitin muutaman kerrankin, mutta 2018 Hämeenlinnassa Onni johti vikakierrokseen asti. Se oli heittänyt joku 70. Ja sit viimeisellä oli. Ai että. Varmaan joku perus 7 senttiä ohitti. Mutta mittausvirhe ei lasketa. Mä muistan Onnin perhe siellä tuuletteli ja katsomassa ennen kuin lähdin heittämään. Mun heiton jälkeen niin minuutin täysin hiljainen. Mähän voitin Onnin ensimmäisen kerran. Se oli 19-vuotiaiden SM-kilpailut. Voitin Onni Niin, silloin ensimmäisen kerran. Niin. Kyllä mietin, että nyt teistä kertoo ihan omaa. Ei, kyllä mä oon Onni voittanut. Ja heitin silloin, mitäs mä heitin? 53-60. Onnilla oli hyvä tasainen kilpailu. Tampereella. Ehkä. Niin, silloinkaan mä en saanut tulosta. Mun mielestä mä heitin 2 kertaa, mutta mä astuin ylittää kaikki. Se voi olla. Sinäkään et voittanut silloin. En niin. Terveisiä Aku Parviaiselle. Heitin ennätyksen, niin se oli ihan riittävän hyvä sille. Joo. Noniin, mä lopetan nyt. Älä pidä noin. Joku rupee tärisee tuolla kainalossa.
Se mä haitan mitään, miksi mä tuhlaan mua elipsiä. Mä jotenkin osaa pelata enää tätä peliä. Nyt kun se Dark Race menee tosta. Ohi. Ei! Oi! Tää oli kyllä enemmän. Prediction. Saako tätä musaa soittaa YouTube-videossa? Ei. Olemme saapuneet stadionille. Onni. Kelpo heitto. Tää Emil on mieltä. Ihan hyvän näköinen. On kyllä lämmin. Mukava heitellä. Vai mitä on? Tää on riittävä. Noniin. Joo. Pääsee ihan pitkälle. Hän jotenkin löi tonne yläpakaraan toki jalkaan. Tiedä vuotiko se vähän lankeasti. Perkele. Siinä tapa. Tähän toi Emil tuonne. Hartolan keisari siellä. Emil ja vasemman käden heitto. Mitä se on niillä treeni on mennyt? Ihan positiivinen yllätys ollut tämä tänään. On kivuitta. Ei. Ei oo kivuitta. Vähän tuolla pakaran päällä ja pakaroiden välissä. Mutta käsi on aika lailla kivuton parissa heitossa, kun vähän lähti sivusta, niin pieniä tuntemuksia, mutta ei muuten mitään. Joo. Missä Sonni avaa kauden? Varmaankin tuolla Vantaan kevätmestaruuskilpailuissa. No niin. Sinne. Siellä heittää ja sitten pieni reenitauko taas ja sitten kesäkuun puolivälissä jatketaan. Emil. No? Missäs, ei ehkä missä avaat kauden, mutta missä kisat Suomessa ensimmäisen kerran tänä kautena. Lahden Motonet GP. Ja päivä oli 10. kesäkuuta. 10. kesäkuuta Lahden Motonet GB. Kyllä. Sinnekin kaikki siis katsomaan sitten, kun Ja oli ihan Emil hyvä. heittää. Sinne vaan. Mun kauden avausta ei tarvitse tulla katsomaan, mutta menkää ehdottomasti katsomaan herrojen kilpailuja. Ja muutenkin Suomessa on kuitenkin hyviä yleisurheilukilpailuita ympäriinsä, niin menkäähän katsomaan laatu-urheilua. Kotimaista laatu-urheilua. Taktiikka, että kolme alla ja sitten laidat ja kärki. Totta. Niin, ja Se niin voisi me olla. on tuonne pelattu. Niin me varmaan kyllä ollaan. Onni on tästä lähdössä jo. Niin kiitos Onni kun olit. Se on pihkainen käsi. No niin. Emil lähti mua nyt heittämään juna-asemalle ja Lahden leiri on tältä osin ohi. Ja 17.5. on sitten seuraava leiri. Ja ennen sitä on ihan mielenkiintoinen se Vantaan kisa. Mielenkiintoisia ukkoja ja on myös naisia heittämässä siellä. On paljon tuttuja. Ja mielenkiintoista päästä katsomaan, että mitä on talven treenit purru. Odotan innolla Topi Parviaisen kiskaisuja
On ollut ihan hyvän näköistä tekemistä. Voittaja. Parantaako vielä? Kyllä myös Onni ruokalasi. Kyllä siellä on monta, joka kiinnostaa ja voi tulla kyllä niinku monenlaista tulosta. Se on totta. Silleen, mutta joo. Eipä tässä. Ehjänä pysyy vaan. Seuratkaa Emilin Instagram-tiliä ainakin. Joo, saa seurata. Emil.Johannes. Teetkö muualle? Et ainakaan vielä. En oikeastaan aktiivisesti. Instagramia käykää seuraamassa. Kiitos kun katsoit. Tykkää videosta, tilaa kanava. Kiitos. Nähdään taas.